Nyt ollaan tässä Korjansillalla Kymijoella. Tässä 1918 huhtikuussa punaiset telotti 45 viatonta siviiliä. Ruumiit heitettiin Kymijokeen. En tiedä kuinka moni niistä on löytynyt. Mukana muun muassa Kymitehtaiden johtaja ja muuta. Kokeillaan mitä materiaalia me saadaan tänä iltana aika. Meillä tosiaan tuossa äsken kamera temppuili jo ja Veskun Ghostboxin tiltissä. Saa nähdä mitä me täältä saadaan aikaa. Saadaanko mitä tuloksia, mutta toivotaan, että henget olisi aktiivisia ja näyttäytyisi meille ja saataisiin tästä mielenkiintoinen video. Ja jos tykkäätte videosta, niin pistikää hyvissä ajoin peukkuja, kommentoikaa ja jakakaa videoita. Kiitos. Eli kokeillaan tosiaan Veskun kanssa tässä Ghostboxissa täällä Kymijoen rannalla tai tässä sillalla, Korjan sillalla, mitä saadaan. Jos täällä henkiä on, niin vastailkaa meille. Toimiiko se? No joo, rupes pelaamaan. Ketä täällä on meidän kanssa? Kimmo. Kuka sanoi Kimmo? Haluaisiko joku apua Vesalta täällä? Right. Voisiko Vesa auttaa? Mitä? Etsi valoa. Näkyykö valoa? Pääset pois täältä. Onko joku vihainen? Onko joku vihainen? On vihainen. Te olette varmaan vihaisia, kun tapahtuu iso vääryys aikana. Häiritsenkö minä teitä? Voitteko tulla ja näyttäytyä meille? Täällä. Mitä sä koit tässä äsken? No, ensinnäkin me tultiin autolla tästä ohi. Siinä heti tunsin tuossa parkkialueen kohdalla jotakin ja palattiin sitten takaisin. Me tultiin tänne sillan alle. Missä tosiaan on sitten teloitettuja ihmisiä ja heitetty sillan jokeen. Ja naisen äänellä tuli. Olisi ehkä halunnut apua ja käsittääkseni se oli Lotta. Ja se tuli ihan tähän mun viereen. Tunsin sen ja tunnen edelleen niskan täällä oikealla puolella ja ihan selvä kosketus oli. No exposure, I just wanna be a loner. Some can't stay sober. Lyhyen käynnin päätteeksi sanottavaa oo. Et semmonen hätä. Se on se päällimmäinen tunne, mikä mulla tässä jäi. Kiitti. Kuvataan näitä grafiitteja täällä. Sillä on rumaa tekstiä siinä. Onko täällä henkiä paikalla? On kyllä aika massiivinen tää silta. Tätä yritettiin tosiaan sodan aikanakin pommittaa sitten venäläisten toimesta. Siellä mennään justi junaa päällä, niin kuin kuulet. Parit kuvat sitten paikasta. Hienon näköinen tää paikka, tässä kun vielä ilman tuota valoakin. Mä kokeilin ottaa tästä
pari täydenspektrin kuvat, jos näin jotakin tulisi sitten, niin laitetaan tuo video, joka tapauksessa voisi laittaa video. Näitä pitää aina ottaa muutama perän jälkeen. 2 vähintään, niin voi verrata. Siinä on puska tuossa eessä. Ja jos ottaa vielä. Jos täällä henki on meidän kanssa, niin näyttäytykää meille. Näyttäytykää täällä. Tuo terähti niin pahasti, niin otetaan suus. Siitä ja sitten toinen perää vielä. Noin. Mut joo. Katsotaan mitä täältä saatu aikaa. Kameralla vielä tässä vähän sillä alla tutkia tässä joen vieressä, jos täällä olisi henkiä paikalla, niin tulkaa ja näyttäytykää meille. Mä toivoisin, että tulisitte rohkeasti tänne juttelemaan ja näyttäytyy mulle. Ootko te lähtenyt eteenpäin täältä? Mä toivoisin, että te olette viattomat ihmiset, jotka täällä on telotettu, niin olette päässyt pois. Jos ette ole lähtenyt, niin mikä tuolla on? Tuo pitää tarkistaa. Mikä on tuo valkoinen massa? Mikä on tuo valkoinen massa? Kuka siellä on? Nyt on siisti. Häh? Puurunko. No selvisi sekin. Laitetaan tuo valo päälle tähän kameraan vielä. Ei tainnut. Nyt mä innostuin jo. Mut joo, jos täällä joku on, niin voi näyttäytyä, vai oliko siinä? Ja kyllä se. En tiedä mikä tuo valkoinen, ottaako se sen tuolta penkasta sitten. Mielenkiintoinen oli. Joka tapauksessa. Ehkä. Mutta joo. Ja tosiaan ihmisille kun katselit tätä videon, niin kommentoikaa videota, pistäkää peukku. Ja kiitos kun katselitte videon. Näitä tulee kaikenlaisista mielenkiintoisista paikoista. Näitä pyrin tasaiseen väliin tekemään ja videot sen kun parantuu laadullisesti, kun oppinut niitä vähän tässä viime aikoina editoimaankin, niin kuin varmasti olette huomannut. Mutta tämmöistä tällä kertaa ja toivotaan, että tähän sai mielenkiintoista sisältöä. Mielenkiintoinen paikka ainakin.